Okay. Let's go. I'll eat you. Power up. Tässä teille voimaa. Nyt saakeli, nyt ollaan oikein aggressiivisia. Saakeli, no voi. Mitä? What? Hiljaa. Saakeli, me voitetaan tää. Voitetaan tää, saakeli. Hyvältä näyttää. Voittohan tässä näyttää tulevan. Ei, nyt kaikki peliin. Nyt on välissä vähän pidetty tommoista ihmeellistä rauhallista rauhan sopimusta. Nyt voimme taas sotia! Oikein kunnolla. Oikein olan takaa. Nyt tulee kipiä. Eihän tää, se oli vain yksi virhe. Se oli vain yksi pieni virhe. Se ei vielä haittaa mitään. Virheestä oppii. Virheestä ei opi nähtävästikään yhtään mitään. Oli hyvänne. Aika. No niin, anna tulla. Nyt mä en juokse tonne taakse. No ei tuo... No kunnolla sitä palloa, sakeli idiootti! Kattokaa nyt miten helppoa tuolla nahatumpilla on vaan pommittaa meitä koko ajan, kun te ette osaa lyödä yhtä sakeli palloa. Kuka teidät opetti? Kuka teitä on opettanut pelaamaan? Jaa! Ota se pallo! Etkö sinä osaa yhtä palloa ottaa kiinni? Kerro minulle, kun on... Kerro mulle... Rehellisesti. Vastaa mulle yhtä asiaa rehellisesti. No mitä helvettiä? Nyt kunnon pommi pummi. No! Hyvänen aika! Voi hyvänen aika! Sakli! Siit... Ei, mitä? Tästähän tulee kokea vaan vaikeampia ja vaikeampia. Mitä tää tämmönen on? No! Missä tämä sakeli johtokin menee? Hyvä ennen aika tunnu tänne johto. Tuosta! No ei. Siitä sait saakeli. Niin juuri. Näinpä tämä asianlaita ompi, joo. No mitä? Hyvä on. Vaatte sellaista peliä. Hyvä on, Mooses. Leikitään sitten...
Ei! Näyttää... Tilanne näyttää jokseenkin vakavalta. Ota se pallo kiinni, hyvänen aika. Hyvänen aika. No niin, nyt. Älä luulekaan. Älä luulekaan, poika. No ehkä sä luulet, poika. Joo, kyllä, näinhän tämä on. Joo. Ei hyvänen aika, kavokohan, ei hyvänen aika. Hyvänen aika. Tästähän tulee monta jaksoa tehtyä sitten, jos minä hirveesti leikkelen näitä, joo. Monesko jakso tämä on? Tervetuloa, jos tämä on kuinka mones jakso, en tiiä. Kuvaan nämä kaikki putken, koska eihän tässä voit välissä silleen niinku tallentaa, että... Sen vuoksi minä pelaan sitten ilmeisesti koko päivän tätä... Hyvänen aika! No! Mä ollaan täällä, eikö mä ollaan täällä, eikö mä ollaan täällä, eikö mä ollaan täällä? Mä ollaan täällä! Tuosta kunnon lyönti, ei sitten. Et sinä lyö kunnolla, kun minä lyön. Noin! Kuulitte äänen, kun klonoa yritti tehdä. No, eli se yritti ottaa sen pallon, mutta se ei vaan osaa, kun se on ihan sakeli typerä kaveri. Osu! Yes, kiitos pallo, kiitos, minä rakastan sinua pallo. Mennäänkö naimisiin pallo? Ei! Ei tullu ylläripylläri rakkaista noille! Noin! No mitä mä teen nyt? Kyllä on huono homma tämä mun juttu. Mä en oikein tiedä mitä mä oon tekemässä. Olen aina ihan paniikissa ja sekaisin, jos se pallo pyörii tuolla ja mä tiedän, että mä voin tehdä kunnon superhylönti juttu puttua, niin sit on mua itkettä ihan saakelisti. Osu! Tuosta! Noin! Saakeli vieköön. Saakeli saakeli. Antaa tulla! Ei saakeli, miten te onnistutte aina torjumaan kaiken? Miten? Vastatkaa mulle. Haha, autti. Olin vähän myöhässä. No mitä? Miksi et sä lyö sitä palloa, sekin läski?
Sakeli läskipoika. Nyt me taas saadaan turpaa. Ota se pallo kiinni, läski! Hyvänen aika. Miksi aina menee kaikki päin? Pyllyä lopussa! Nyt minä tuon sakelin lopetus. Nyt ne tekee sen. En anna sen tehdä sitä! Ota se pallo kiinni! Ei saakeli, mikä tuo tommonen lyönti on? No ei hätä, ei hätä, ei mitään hätä. Me olemme nyt pelastuneet tilanteen toistaiseksi. Nyt niinku kaikki peli, niinku ihan kaikki peli. Nyt niinku ihan kaikki pelin klono, etkä sinä oot saakeli. Joo, just, joo. Oli kiva tavata, nähdäänpä sitten seuraavassa jaksossa näissä merkeissä, kun minä saan turpaa lisää ikuisesti, mitä on tämmönen ikuinen. Tämä on tämmönen ikuinen sarja nyt sitten, että mä oon ikuisesti näitä vastaan. Se on kiva, kun olette tulleet mukaan tähän, että joo, kiitos ja hyvästi moi. Joo.